No niin, ja morjesta vaan kaikille. Lähdetään testailemaan, että miten tulee vinksit tämmöisillä leivin papereilla, vai tuleeko ne paremmaksi vai huonommiksi kuin ilman, niin lähdetään testailemaan, että miltä ne oikein sitten näyttää. Ne ainakin pitäisi olla, että ainakin olisi vähän siistimpää touhua tää airfryerin käyttö, niin laitetaan tommonen leivin paperi tuonne aluksi. Tää on vähän ikävä välillä airfryeria putsata, mutta tämmösiä varta vasten tämmösiä leivin papereita nyt saa hyvin varustetuista kaupoista, että jos haluaa testailla. Yleensä mä oon kyllä tehnyt näitä wingsejä ihan ilman, mutta koitetaan nyt tälleen. Tässä nyt on näitä Lildin grillimaisteri siipipaloja, niin laitetaan. Tässä on siratsa. Siratsa, niin laitetaan niitä sinne. Nää on aika hyvän hajusia. Joku sanoikin, että ei saa sanoa, että haisee, että tuoksuu. Nämähän tuoksuu hyvällä nää. Laitetaan nää kaikki. Tässä on yhdeksän ja puoli sataa grammaa. Aika paljon, että en tiedä mahtuuko nämä kaikki tänne, mutta laitetaan nyt tälleen sopivasti. Ja laitetaan sitten loput sitten ilman leivin paperia. Oisko siinä? Tänne nyt jää muutama vinksi vielä mutta paistellaan ne sitten myöhemmin. Ei muuta kuin luukku kiinni Philipsistä. Ja itse on todennut hyväksi ton lämpötilan 180 astetta ja sitten noin 20 minuuttia. Puolessa välissä käännellään. Eli laitetaan 10 minuuttia eka. Ei muuta kuin vamonos. Tässä nyt en tiedä, että kannattaako ihan tavallista leivinpaperia käyttää, mutta varta vasten suunniteltuja tämmöisiä leivinpapereita löytyy. Tämä on 5-6 litraa sopiva ja kestää lämpötilaa. Tämä on tämmöinen neliskanttinen varmaan. Mä en muista mistä kaupasta mä tämän ostin. Aika edullisia. Jotakin tämmöisiä, mitkä aika vetisiä, niin on varmaan ihan hyvä tehdä. En ole paljon. Tuolla on paljon papereita. Olisiko tässä joku 100 kappaletta? No niin, ja kohta on käännöksen aika, että ne ovat olleet siinä noin kymmenisen minuuttia. En ole vielä katsonut, että miltä ne oikein näyttää, eikä tätä airfryeria mitenkään esilämmitetty, mutta eikä sitä tarvitsekaan. Mutta yleensä tämä on riittänyt tämä 180 astetta ja 20 minuuttia ilman tätä leivinpaperia. Mutta katsotaan miten tässä oikein käy. Tämä on tämmöinen kiertoilmauuni, että se pitäisi nythän se tavallaan estää ton ilman kiertämisen tuolta alhaalta, mutta siitä tulee aika paljon sotkua. Kylläkin aina, niin se on vähän vaivalloista se peseminen, mutta katsotaan. No joo. Voi olla, että näistä ei ihan niin rapsakoita tuu, mutta en sano vielä mitään. Puolessa välissä ollaan ja käännetään nämä vinksit ympäri. Nämä ei ainakaan tartu tähän pintaan, että uunissahan mä kyllä teen, jos joku tavallisessa uunissa teen, niin leivinpaperin päällä.
tuo vähän kyllä tarttuu tonne, että... Niin, mikä ettei. Se voi olla, että joutuu laittamaan vähän enemmän, että 20 minuuttia tässä ei riitä. Mutta ilman leivinpaperia se on yleensä kyllä riittänyt. Tai joskus on laittanut tota vähän enemmänkin ihan tilanteen mukaan. Tuota vielä tuo. Onko sitä tuo? Tosta vielä yksi. Tähän koko laatikko. Tai nää oli vähän, tässä oli vähän enemmän. Ei muuta kuin 10 minuuttia, mutta katellaan. No niin, ja kohtapuolihan ne alkaa olleet siellä 20 minuuttia, niin katsotaan, että riittääkö se aika ja miltä ne oikein näyttää. Tää olisi kyllä aika hyvä tää, jos tää toimisi tällä leivinpaperisysteemillä, niin ei tarvitsisi niin sitten tiskailla sitten tätä airfryeria, mutta katsotaan. No niin, ei muuta kuin muutama sekunti ja sitten luukku auki. No niin. Jaha, kyllä nää tota... Aika kalpeen näköisiä mielestäni on. Että pitäisköhän niitä vielä kyllä, mä tykkään kyllä vähän rapsakommista. Jos mä niitä vielä tota hiukan pitäis. Käännelläs nää tota nää kerran vielä ja laitetaan vähän lämpötilaa suuremmaksi ja sitten vähän aikaa, niin tässä ei kauheasti kuitenkaan nestettä tulla. Hyvin nää kyllä irtoo tästä paperista, että eivät jää kiinni, eikä paperikaan palannu tolle tossa, mutta vähän raan näköisen mä viitees alkaa näitä maistelee. Laitetaan tota, onko tuo vielä tuosta, laitetaan tota parisataa astetta ja vielä joku 10 minuuttia. Katellaan. Joo, se ei oikein riittänyt tuo lämpötila, niin nostettiin sitä lämpötilaa. Nythän alkaa näyttää tota jo paljon paremmilta, mutta voi olla semmosia rapsakampia. Tämmönen on aika hyvä jo, mutta tota, antaa nyt vielä olla. En vielä ala kääntele, täällä osa on vähän tommosia. Mutta siinä ja siinä. Ei muuta kuin jatketaan. No niin, ja nyt ne alkaa olemaan olleet siellä 200 asteessa noin 10 minuuttia, niin katsotaan, että miltä ne nyt näyttää. Tässä tää paistoaika alkaa olemaan jo puoli tuntia, että tää olisi varmaan pitänyt laittaa 200 astetta ja 15 minuuttia per puoli, että puoli tuntia, mutta ne alkaa olemaan kyllä aika, mutta itse mä kyllä tykkäisin, että ne olisi vähän tommosia. Tää toinen puoli varmaan pitää vielä yhden kerran tota vielä pyöräyttää. Tosta lähti nahka. Mutta muuten tää tota aika hyvä, kun tää ei tartu kiinni tonne pohjaan. Mä luulen, että mä vedän tolla vielä yhden 10 minuuttisen tällä 200 asteella, niin sitten maistellaan. Mutta nää on varmaan jo ihan valmiita, mutta
mutta tykkää, että näistä tulee vähän niin kuin rapeempia. Tosta vielä tuo. Tuo vielä tosta. Eikö se olikään? Laitetaan vielä 200 astetta ja 10 minuuttia tosta noin. Täytyy välillä kurkata, ettei nää pääse palaamaan. Ei muuta kuin katellaan taas. Täytyy vähän välillä katella, ettei ne ei ihan käristy täällä, mutta saavat ottaa kyllä vieläkin väriä. Katsotaan tota... Mä luulen, että se on nytten tehdään yksi testi. Otas tosta yksi, niin maistellaas. Täällä on nyt 35 minuuttia tuolla. Joo. Tää voisi olla vähän kyllä se kypsä on, mutta en tiedä sitten. On se kypsä. Ihan hyvä. Mutta antaa vielä laittaa 4 minuuttia hyvä. Kyllä alkaa näyttää kyllä aika rapsakolta, vähän palaneiltakin, että otetaan ne pois. Se on 39 minuuttia. Leivinpaperin kanssa, että ne tulee kyllä vähän hieman hitaammin kuin normaalisesti, mutta katsotaan lopputulo. Nythän tässä olisi jännää, että miten tämä oikein, miten me toi otetaan tolleen. Olette varmaan yksitellen otetaan tuohon lautaselle, ettei tipaha toi. Hyvin ne kyllä irtoo tästä, ettei joskus jää tuohon ritilään kiinni. Kun nämä ihan kypsiä on. Eikä rasvaakaan paljon tullut näistä. Mä en oikein tiedä, mikä tässä olisi semmoinen oikein hyvä. Ehkä aloittaa sillä, jos tämmöisellä leivinpaperilla niin 200 astetta ja puoli tuntia. Mitäs tuo vielä? Niin katsotaan tää lopputulos, että tää myös jännittää tää. Puhtaus. Kato, sinne ei jäänyt paljon rasvajälkiä, että tää on niinku putsis clean. Eli positiivista on se, että jos käyttää tämmöstä leivinpaperia, niin ei tarvitse sitten tiskata tätä, tai voi sitä pestä, mutta se ei ole niin sottaista touhua, mutta tämmöisiä niistä tuli ja näiden tekemiseenhän kuluu aikaa leivinpaperin kanssa 39 minuuttia. Täällä on mun mielestä nämä aika hyviä, vähän ehkä hieman tummia nämä on jotkut, mutta ihan hyvänäköisiä. Eka paistettiin 180 astetta 20 minuuttia ja 10 minuutin välein käänelle ja sitten piti kyllä nostaa lämpötilaa 200 ja 10 minuuttia eka ja sitten taas käännettiin ja 200 astetta ja 9 minuuttia sitten.
en osaa sanoa, että mikä olisi sitten optimaalinen. Kyllä nämä ihan kypsiä, kato, lähtee hyvin. Hyvin lähtee luut. On herkullinen. Ai. Mutta lähdetään paistamaan noita sitten tavallisesti. Katsotaan, että kuinka kauan niissä menee. Joo, laitetaan nämä. Tässä on tätä Lillin Stinger Joo, lähdetään paistamaan. Tässä on näitä Lillin Stinger siipiä, niin lähdetään niillä. Näitä mä oon yleensä paistanut se 180 astetta ja 20 minuuttia. Se ottaa kyllä vähän aikaa toi, kun on toi leivinpaperi, niin se ilma ei pääse kiertämään tuolla ritillä lävitse. Laitetaan tosta. Mutta näitä on jokaisella on vähän erilaiset reseptit, että miten näitä tekee ja minkälaiseksi haluaa sitten. Itse tykkään, että ne on vähän tommosia rapsakoita. Ei tommosia löllönahkaisia, että pitää olla hyvin paistunut. Mutta ei kuitenkaan mitenkään palannut. Tuossa jäi muuten noita edellisestä siratsasta, niin jäi muutama ylitä, niin laitetaan nekin. Tässä on, olisiko 800 grammaa näitä vinksejä. Ei muuta kuin luukku kiinni ja nää pitäisi tulla siinä 20 minuuttia. Eka laitetaan 10 minuuttia, mutta voi olla, että pitää laittaa lisää aikaa. Mutta yleensä on mennyt 180 ja 20 minuuttia. 10 minuutin välein kääntelee. Ei muuta kuin katella. No niin, ja ensimmäinen 10 minuuttia tässä on kohta puoliin mennyt. Pitää ottaa huomioon, että tämä oli niin kuin tavallaan esilämmitetty. Mutta katsotaan, että miten nämä tavalliset sitten, miten ne näyttää. Mä luulen, että se vie niin kuin puolet enemmän aikaa, jos käyttää leivin paperia. Se ilma ei pääse kiertää tässä näin. Neljä, kolme, kaksi, yksi ja nyt ei muuta kuin tollasia. Nämä näyttää tosi hyviltä. Tässä nyt ne jää vähän joskus tänne pohjaan kiinni. Käännetään nämä ympäri. Tuossa oli kyllä etuna leivinpaperia, kun käyttää, niin ei tarvitse sitten siivota tätä airfryeria. Tai jotenkin tämä airfryerin putsaaminen sitten vähän ikävää hommaa. Jos ei kai se lähtee tuolla pesukoneessa tai käsipeli. Mutta ei se nyt kauhean mukavaa ole. Tuosta. Niin siinä se on kyllä hyvä toi leivinpaperin käyttö, että ottaa vaan vähän ehkä enemmän sitä aikataulua sitten niin ei se haittaa. Nääkin voi olla että näihin pitää laittaa, kun on pitkään aikaa näitä chicken wingsia tehnyt, niin että tuleeko ne sitten 20 minuutissa, mutta nyt ne näyttää tommoselta. Ei muuta kuin uudestaan 10 minuuttia, katsotaan sitten.
No niin, ja alkaa olemaan olleet jo 20 minuuttia täällä. Normaalistihan ne olisi niin kuin jo valmiita, mutta katsotaan nyt minkälaisia niistä on tullut. Että tykkään, että ne on vähän rapsakoita. Ne on yleensä kyllä tullut tässä 180 astetta ja 20 minuuttia, mutta voi olla, että vanhasta airfryerista on tehot loppu. Ne kyllä näyttää aika hyviltä, mutta pitäisiköhän mun laittaa vielä? Mä tykkään kyllä, että laitetaan vähän vielä. Käännetään yhden kerran ja laitetaan ne on kyllä siinä ja siinä. Mä kato täällä pohjasta kato. Pohjasta on aika hyvän näköisiä. Joo. Tässä onkin kato etu, tää airfryerin etu, että se niinku lämmittää tuolta pohjastakin. Tuossa kun on toi paperi, leivin paperi, niin sieltä se ei ottanut sitä väriä. Nää on kyllä tosi kauniita nää. Mut mä mielestäni kyllä vois laittaa vielä. Nää jotkut on vähän tämmösiä kalpeen näköisiä. Niin laitetaan vielä 10 minuuttia. Mutta nää on siinä ja siinä, että no on kyllä valmiita. Mutta laitetaan vielä 10 minuuttia. Tai no laitetaan, kurkataan aina sitten silloin tällöin. No niin, nyt ne on ollut tossa 5 minuuttia lisäaikaa, niin kurkataanpas. Joo. Nää kyllä näyttää aika hyviltä. Ettei nää vaan palais. Testataan sit testataan, että onko se kypsä. 25 minuuttia. Tää on kyllä semmonen kauniin näköinen. Sopivan ruskea. Ruskea ihoinen ja mutta katsotaan tuo koostumus. Joo. Kyllä nämä on kypsiä. Joo. Täytyy ottaa. Ottaa ne pois. Otetaan ne pois, ettei ne kärähdä. Ne on niin hyvän näköisiä ja tämmöset, ne onko tällä ilman tätä leivinpaperia nää kyllä tulee kauniimman näköisemmäksi. Että mutta tässä on sitten yksi ongelma, että kannattaako sitten leivinpaperia käyttää. Minun mielestä on, että kyllä. Ajallisestihan nyt tässä tälleen kun paistoin näitä tavallisesti meni 25 minuuttia ja leivinpaperin kanssa menee sitten noin 40 minuuttia. Katsotaan 40 minuuttia, niin se on noin puolet lisäaikaa. Puolet lisäaikaa, niin ehdottomasti tossa noin. No, vähän tässä on nämä leivinpaperilla tehdyt, ne vähän on tummempia. Nämä on niinku semmosia, minun mielestä ne on optimaalinen. Ne on niinku rapeahkoja ja hyvän näköisiä. Mites tästä, näistähän tietää, se lähteekö noin. Vähän kuumia. Tästä lähtee hyvin, kato nämä luut, että ihan kypsä on. Ihan, ei jää lihaa. Kuumia ne on, niin 180 astetta ja noin 25 minuuttia, niin tulee tämmösiä. Ja tämmösiä tulee 39 minuuttia, noin 180-200 astetta ja leivinpaperi alle.
Katsotaas vielä toi Airfryer, miltä se näyttää. Airfryerihän näyttää sitten tällaisella, että se on ihan hirveä. Tai ihan rasvaa täynnä. Minun mielestä suosittelen näitä leivinpapereita. Nämä on käteviä ja näillä pysyy niinku hyvin puhtaana sitten toi airfryeri. Jos ei niinku viiti pestä tätä, kyllähän tää nyt, mutta siinähän oma aikansa menee siinä ja ei se mikään kiva juttu pestä tota airfryeria. Mutta jos tykkäsitte tämän tapaisista videoista, airfryer-videoista, niin laittakaa peukku pystyyn ja tilatkaa kanava. Ei muuta kuin kiitoksia, näkemiin seuraavaan videoon. Moi moi!